Rautiainen ja Janne Romppanen viikonloppuna edessä matka Raumalle. Minkälaisia tunteita se torstai-iltana herättää? No niin, en mä tiedä. Treenit mennyt ihan ok, niin kai se on ihan mukava lähteä pelaamaan. Varmaan tiukka peli tulossa ja tällainen. No joo, totta kai lähdetään voittamaan ja oman pelin kautta lähdetään rakentamaan. Joukkue lähtee matkaan jo huomenna perjantai-iltana ja yöpyy Jyväskylässä. Miten luulet tämmöisen hieman poikkeuksellisen valmistautuvan sopivan joukkueen? Niin kyllähän se on varmaan ihan mukava niin pelluverta viettää yö, että saa semmosen sopivan boostin sinne matsiin, mutta ei vaan ihan oikeesti niin se oli aika aikainen peli, niin kai se on ihan hyvä lähteä, kun siinä olisi ihan pitkä matka, niin ollaan paremmalla jalalla liikenteessä. Mieluummin silleen, että edellisenä iltana ja sitten nukkuu Jyväskylässä ja siitä sitten Raumaan. Juha, teit viime viikon loppuna Divari-uras avausmaalin ja myös juniorivuosienne pelikaveri Matti Karppinen onnistui maalinteossa. Janne, milloin sinulta voidaan odottaa avausosumaa? No kunhan pääsee vaan paikoille, niin eiköhän se sieltä tule. Juha, olet nyt treenannut viimeisen viikon hieman uudistuneessa ketjukoostumuksessa. Miltä se on peli esimerkiksi Anssi Pyykkösen vierellä maittanut? No, kyllähän tuo on yhtä mukavin koostumus tähän nyt, että pääsee Nikon kanssa pelattu monta vuotta ja Pyykkönen tuntuu ihan mukavalta pelikaverilta vieressä. Saa tehdä maaleja ja tällä. Onko nyt löytymässä toinen koostumus Papasille, joka pystyy maalintekoon? Lupaatko, että viikonloppuna teidän kenttä hoitaa hyökkäysroolinkin loistavasti? Pitää aika pahasti kämmätä, jos ei hoideta. Miten Janne, oletko koskaan aikaisemmin käynyt Raumalla? En. Minkälaisia ennakkoajatuksia Rauma sinussa kaupunkina herättää? Paska kaupunki. Pori S semmonen fani kaupunki. No niin, ei kai siinä. Onnea matkaan, pojat.